No hitto. Kauhea kiire kaikella jengillä siis niinku Esa Fleder kondiksen, kun mä olin just ton yhden Pekan kanssa duunaamassa yhtä mekkiä. Sitten ne sanoi, että niinku me duunattiin Pekan kanssa sille seimiin ja kaikki Pekan duunan niitä varmaan 2000 vuotta se on duunannut semmosellekin heepälle kuin Jesus Christ. Ne väittää, että tää on kova jätkä. Katsotaan, tässä on joku läppä tästä heepästä. En mä tiedä, onko ne niinku kronologisesti seurannut sillä lailla aikaansa tai niinku observoinut sitä hommaa. Silloin Augustus, joka on niinku keisari, se antoi käskyn, että jengin koko tartteen valtakunnassa tarvitsee pistää sille fyrkkaan. Tää oli eka kerta, kun se verotti ja silloin tää Syyrian Dirika, niin kuin se pani haisee. Kaikki jengi lähti hoitaa hommia verovirastoilta, jokainen oma stadi. Niin toi Joosefia Galileasta Nazaretin sitten meni kynittäväksi Juudan Daavidin stadiin, kun ne kuului samaan jengiin. Sit ne tjöräs sinne yhdessä Marjan sen Mimmi-frendin kanssa, joka meinasi se baby. Ja kun ne oli siellä, sit se Marja alkoi niinku tökkiä se skidi. Se oli se eka ja se kundi oli siis se skidi. Mari pisti sille kapalat ja kaikki duunas, kaikki siististi, niinku että oli putsas kiinni. Koska ne ei päässyt sit paikalliseen motelliin, koska se oli ihan täys. Se on just tätä jouluaikaa, missä ei niinku taksikkaan enää duuna. Ei niitä saa kumaa jonkun unan kautta. No, siellähän oli jotain ihme paimeni yöllä, tsiikanit ja elukot ja äkkiä niitä edes tondas herra enkeli ja herra Lysis ympärille, vaan aurat ja kaikki. Siistiä, mut se enkeli alkoi heittää läppä. Ei mitään. Mä ilmoitan teille helvetin maan se Karlsen ilo ja se koskee koko jengi. Just tänään teillä on Daavid stadissa syntynyt vapahti. Se on Kristus. Tää on teillä niinku merkkinä. Se skidi punkkaa seimes pampparisissa. Ja sama hetken enkeli ympärillä oli tosi hevi taivaallinen sotajenki, joka sei Praise the Lord ja sanoi, Jumala on kunnia ja ylhäällä ja rauha, peace, täällä alhaalla ja meikäläisen joukossa, jos likkaa, siistiä. Mut kun se enkeli saapui, kun mä olin tarpeeksi visionääri, observator, terveys. Sit se silpas takaisin taivaaseen ja paiman tuntis ne kerros siellä niinku, ne oli ihan Furby. Let's go to Bethlehem. Siellä me nähdään, mikä homma tää oikein on. Tää mistä Herra meille kertoo. Kun se on kertomassa. Me saatiin varmaan puheajan lopputajat. No, ne lähti
Kiita ja Les Maria ja Joosefin ja se skidi, joka bunkkas siellä niinku. Se oli niinku aika hyvin pelattu. Oltiin tehty Pekan kanssa hyvät pelit ja systeemit. Siellä oli niinku aika siisti meininki. No ihan. Kun ne näki tämmösen. Ne kertoi kaiken mitä ne ties Kidistä ja sit jokainen joka kundi ties niinku että alright, et silloin on hyvä olla. Mut Maria stikkas kaikki ne sanat ja häppäni niitä sydämellä ja funtsi niitä siellä niinku inside. No, se kelas niitä juttuja ja paimenet lähti takas Kiitaan mennessä. Et praise the Lord, et oi. Jumala on sitten niinku mukaan hyvä juttu. Kanssa sit on niinku yes. Mut sit kun ne oli kaiken nähnyt, kuullut ja mitä nähnytkään. Kaikki oli just niin siisti kun niillä oli sanottu ja kaikki.